Moi! Semmosta tulin tälleen pikaisesti tänne huhuilemaan, että Neulovan Ninjan Instagram-sivuilla, eli no Instagramista haette Neulovan Ninjan, tai sitten onko se nyt instagram.com kautta Neulovan Ninja, niin siellä olisi Helsingin kädentaidot-messuiden lippuarvonta menossa. Eli jos kiinnostaa, niin kipaskaapas Instagramiin Neulovan Ninjan sivuille ja taitaa olla vielä tällä hetkellä ensimmäinen postauskin siellä, niin sieltä löytyy 2 lipun pakettia arvonnassa. Arvonta tapahtuu ystävänpäiväiltana, eli perjantai-iltana, joten vielä on tässä pari päivää aikaa osallistua. Joten ei muuta kuin kipi pikaisesti Neulovan Ninjan Insta-sivuille. Mitään muuta ei tarvitse tehdä kuin jättää kommentti sinne, että mikä messuilla kiinnostaa. Toki arvostan kovasti, jos tykkäät tai rupeat seuraamaan Neulovan Ninjaa Instassa, mutta se ei ole edellytys arvontaan osallistumiselle. Et kunhan kommentin jätät sinne, niin sillä oot mukana arvonnassa. Ehkä me nähdään sitten Helsingin kädentaidot-messuilla. Mutta me nähdään joka tapauksessa huomenna uudella videolla. Moi moi! Thank you.